huonoa keliä ja sitten on rippijuhlia ja muita. Satamassa ja kaupalla. Hyvä on keli, lämmintä piissä. Joo, hienon teranssi ovat tehneet tähän Sävijän kanavaan. Tai joku tuommoinen laituri, mikäli teranssiksihan tuota voi sanoa. Hieno peli. Tässä pitää hiljentää vähän, tässä 9 kilometrin roppeen rajoilla. Volvo kaivinkone on tulla metäässä. Taitaa olla toinen niin hitaaksi. Tässä on nättiä seutua tässä kanavalla. Nätiksi laitettuja rantasauna. Joo, myöhän ajetaan Pielaveelle. Joo, nythän sitä saavuttiin tähän satamalaivuuriin Pielaveelle. Siinä on hyvä palvelu, siinä on polkupyörät sop siitä. Niin. Lapsen kanssa ajetaan polkupyörällä nyt täällä kylillä. Lämmintä on ja bensa-astioita on takana. Tähän sitä bensoa ottaa. Tämmöiset hyvät pyörät on. Käydään tuossa kylillä, niin sanotusti. Hakemassa polttoainetta ja sitten tullaan syömään ja lähdetään kotiin. Täälläkin on käy vähän kahtomassa, kun on. Nämä on hienoja, kun on näitä sähkökeskuksia laitettu tälleen muolattu. Myöpäs ajetaan tuonne S-Markettiin. Katsotaan, onko torilla porukkat. Joo. Ootteko nähnyt ennen polkupyörää, joka kuluttaa bensaa? Tämä ottaa 98 ja polkupyörä. Ei vaan niska venneessä nämä lapsi jäi syömään jäätelöä ja tilattiin pizzat ja lähdetään niitä naatiskelemaan. Mutta minäpä ruppeen tankkoamaan loppuun, ettei kuovu tuo pyörä. Joo, kyllä on mahat täynnä nyt. Masu on tää. Saunassa jos kävis vielä älä painus mua. Tuohon niin on tehty tuommoinen tanssilava. Joku terassihan tuo näkyy olevan. Täälläkin on kommeita taloja. Sävijän kanavassa ollaan nytti. Pikkusen pätkän voi tässä kuvata ja sitten lähdetään. Annetaan hanikkata kohta. Eessä mennään yksi vene tuossa, niin ei ajeta se yli. Joo, nythän sitä ollaan kotirannassa. Mökkirantaan tultiin tosiaan. Hyvä reissu. Maha on kyllä niin täynnä, että voi veljet. On täynnä. Nyt moottori pelasi hyvästi. Ei siinä mitään. Ollaanpas kuulolla ja palataan uusilla videoilla. En tiedä lähdenkö Kallaa illalla. Olisi aika pueno keli. Niin kuin näkyy. Mutta joo, ollaanhan kuulolla ja ei muuta kuin minun puolesta hyvää torstaita ja morjensta.